Chatti! Tervetuloa Kimel Vlogsien uudelle tuotantokaudelle. Siis ei helvetti. Meikä on ihan sairaan innossa nyt jotenkin. Siis kello on, paljon se on? Se on tuli joku 1 yöllä. Aino ei se joku 20:12. Nyt on, tervetuloa meidän uudelle kontsitoimistolle. Täällä on meidän keskeeräinen setuppi menossa. Ja siis mä olin, äsken kävin läpi vanhoja niinku kovalevyjä. Ihan vaan silleen huviksi. Mä otan teitä vähän lähemmäs. Niin näette mut. Ja niin sitten siellä sieltä löytyi arkistoja helmiä. Hirveästi kaikkia vanhoja hittihelmivideoita, semmoisia mitä me ollaan tehty lukiossa, mitä me ollaan tehty yläasteella. Oli Rap-poikia, oli kaikki toivontoja, agendat, oli Nirhat, oli Metal Finlandia, Jonne Siekki, Day in Finns Life, Bentsy ja Hellis Unlocked ja kaikki XL-elokuvat ja kaikki Stole-organit ja kaikki tämmöstä. Ja mä olin vaan siis niin jotenkin, tuli semmonen, että ei saakeli. Ja sitten meillä on aina sille välillä pyörinyt mielessä se, että joo, pitäisikö tehdä uusi Kimel Vlogs. Ja mähän tekin näitä silloin niin tyylin 2021 aktiivisesti, että helvetti, siitä on niin 4 vuotta ylikin kohta. Ja sitten mä tekin sen yhden niin tavallaan semmoisen, tai kun tuli tavallaan niin uusi tuotantokausi, mä tekin sen optimismi-pessimismi jutun, mikä oli hirveän hyvä juttu, mutta mä en tiedä, en ole nähnyt sitä ja oletan, että ulosanti ei ole silloin ollut niin hyvä kuin se voisi olla, koska se on tärkeä aihe. Mä varmasti teen siitä vielä niin kuin uuden videon myös paremmin, mutta siis siitäkin tästä niin kuin edellisestä renesanssista siis on aikaa varmaan 3 vuotta helposti, että tervetuloa Kimel Vlogsien uudelle tuotantokaudelle. Ja meikä ajattelin, että mä vaihdan tämän kanavan nimeä vaan Eemeli Vaaraksi, koska Kiimeli-kanavasta on tullut semmonen yhteiskanava mun Ate ja Jonne ja sitten niin unohtamatta tietenkään kaikki, jotka on ollut siinä matkassa mukana, mutta siinä on nyt tämmönen niinku ydinporukka, joka tekee, että se on niinku enemmän yhteinen kanava kuin silleen mitenkään soloprojekti. Ja sitten tää on niin hankalan niminen tää kanava, kun tässä on se yksi Kimel Vlogs. Ja sitä paitsi, kun me tehdään Kimel Vlogseja Kiimeli-kanavalle, mitkä on niinku meidän vlogeja, mitä me tehdään, kun me kontsaillaan. Tarkentaahan tää muuten mun naama. Mitä me niinku tehdään meidän tavallaan siitä Kiimeli-kanavan arjesta, niin tää on varmaan vaan helpompi, että mä vaihdan tämän kanavan nimeä Eemeli Vaaraksi. Ja sitten kun mä oon kuitenkin aina tykännyt niin paljon tehdä videoita, ja mä oon tehnyt niin paljon kaikkea semmoista random skeidaa aina, niin oletan, että mä voisin ehkä jopa tehdä tälle kanavalle taas muitakin videoita kavereiden kanssa kuin pelkästään niin kuin sitten näitä höpöttelyvlogeja. Mutta moi kaikki rakkaat kaverit, jotka varmaan niin siis suurin osa tämän kanavan katteista on siis niin mun tuttuja. Ja ihana kun katsotte. Tää on jotenkin niin kuin mulle semmonen, tää on niin mukava ja semmonen tärkeä projekti. Ja mun jotenkin tuli semmonen palo. Niin kuin heti kun mä katsoin tätä vanhoja videota, että Atte on tuossa vieressä huoneessa. Atte, huopa moro tänne vlogiin. Moro! Se ehkä kuuluu. Niin mitä mä olin sanomassa? Niin tuli vaan semmonen, että ei vittu mä haluan tehdä tämmösen istahtaa. Plus sitten, nyt kun meillä on tää mikki, tää on Jonne oikeesti, meillä on tää setting tässä, me kuvattiin eilen, kun me tehdään 1000 tunnin Minecraft-striimistä koostetta, niin me nauhoitettiin siihen semmoset niinku juonnot, vähän silleen niinku podcast-hengessä, ja se oli tosi kivaa, mutta mulla ei pitää semmoista niinku identiteettiä, että mä haluaisin aloittaa podcastia, eikä mä oikein tiedä mikä se aihekaan ois. Mutta mä silti niinku myönnän, että se oli niin kivaa, että jotenkin, kun mä tajusin, että ei hitto, että mä voin tulla tähän tekemään uuden vlogiin, niin mä silleen, että chatti nyt yhdistyy kaikki niinku haaveet ja unelmat kerralla, että pääsen tekemään niinku tavallaan sillä vanhalla innolla videoita, pääsen tekemään tämmöistä OG-juttua ja pääsen puhumaan tähän mikkiin tämmöisessä vähän niinku podcast-settingissä, niin tää riittää mulle niinku podcastiksi tällä erää, että ei oo tulossa uutta White Male podcastia nyt ainakaan toistaiseksi. Ja kun sanoin jotenkin tonne, että on iloa niinku, tai intoa tehdä näitä, niin siis mulla on ihan helvetisti intoa tehdä videoita ja juttuja Kiimeli-kanavalle, mutta jotenkin silleen, että kun niistä on kuitenkin tullut semmosia niinku silleen niin
työläitä ja isoja. Me ollaan asetettu rimaa itselle niin korkealle, että tehdään 1000 tunnin striimi. Sitten me lähdetään 1,5 kuukauden päästä pyöräilemään tandemilla Suomen päästä päähän. Ja sitten me tehdään ihan mega joulukalenterituotanto. Niin ne tavallaan on niin... ei ole semmoista niinku... spontaaniutta, ei ole läsnä. Ja sitten tavallaan meillä on silleen aika kiire silleen koko ajan. Vaikka me ollaankin nyt täyspäiväisenä käytännössä. Niin ei mitenkään käytännössä, vaan siis ollaan. Niin se on niinku silti kiire. Me tehdään niin isoja juttuja, me tehdään niin työläitä juttuja. Mitkä on maailman parhaita juttuja, mutta tavallaan semmonen, että kun mä tajuan, että ei saakeli, mä voin juosta tähän toiseen huoneeseen, laittaa vaan papaata kamaat käyntiin ja tehdä niinkin legenda jutun kuin Gmail Vlogs, niin mä voin silleen, että se on semmonen, että jotenkin tuli niinku pitkästi, mä niinku muistin, että ei saakeli, että näitä mä oon niinku rakastanut tehdä niinku tähän tyyliin videoita kans silleen niinku aina, vaikka mä oonkin ihan maailman silleen eniten innossa ja haipessa siitä, että miten tavallaan isoja siistejä juttuja me pystytään nyt tekemään Kiimeli-kanavalla, niin sitten, että miten se on niinku silleen, että nää on myös mun juttu. Kaikki on tajunnut siis 6 minuuttia sitten, mitä mä oon sanomassa, mutta mä silti hölöitän sen jutun loppuun. Oli jotenkin ihan sairaan mukava katsoa ne kaikki vanhat helmet, vanhat koostat. Tuli semmonen tosi nostalginen olo. Ja siis tän videon aihe, löyhä aihe, tää on renesanssivideo, tää on uusi tuotantokausi, tää on Gmail Vlogs 2. tai 3.0 video. Että täältä me tulimme backiin. Tää muuten keksiä joku uusi nimi tälle, kun se Gmail Vlogs-nimi on nyt käytössä sille Kiimeli-kanavalla, niin ehkä mun pitää vaihtaa tän nimeksi, jos tän kanavan nimi on Eemeli Vaara, niin no en mä tiedä chatti. Sanokaa millä nimellä. Tää ehkä menee vielä Gmail Vlogsina, mutta mä vaihan näiden nimet sitten, niin voitteko please ehdottaa mulle, että millä nimellä näitä videoita niin kutsutaan jatkossa? Mikä on Eemelin vlogisarjan nimi? Terveydeksi Atte, ei. Atte pelaa siellä jotakin. Mutta vielä semmonen nopea live update, että 1000 tunnin striimi loppui siis 1,5 viikkoa sitten. Me ollaan rempattu meidän uutta toimistoa. Ollaan asuttu täällä. Ollaan editoitu 1000 tunnin striimin koostetta. Ollaan catchapaatu TikTokia ja kaikkea semmoista. Että homma niinku riittää ja ajateltiin, että pidetään niinku ensi viikko kesälomaa käytännössä. Sitten tuleekin jo elokuu ja hommat alkaa. Ja no en mä ole rehellisesti, jos semmonen olo, että mä hirveästi malttasinkaan pitää mitään niinku lomia tästä, että living the dream chatti. Vaikka mä oon kyllä tosi väsynyt. Mä oon nukkunut niin vähän, niin pitkään, ollut henkilökohtaisessa elämässä kyllä niinku myllerrystä sille niinku liiankin kanssa, mutta on silleen niinku tavallaan vielä niin kiiroksella se striimin jäljiltä, että jotenkin näin. Kyllä se sitä tasoittuu. Toivottavasti pian. Mutta on tosi kivaa. Me ollaan Aten kanssa asuttu täällä ja Atte on aivan paras äi. Me nukutaan tuolla, se on tuolla kameran takana. Siinä on semmonen saunaovi, lasiovi, minkä takana me nukutaan ja katsotaan teleekkaria. Siellä on kajarit ja pari vuodessa sohova ja näin. Ja meillä on radio, missä on suihku. Ei kun suihku, missä on radio. Mut siis niin nyt tämä nostalgia-asia. Et se on ollut kyllä aina mun siunaus ja kirous. Että mikä on ollut tosi kovaa jotenkin haikailemaan silleen vanhoihin aikoihin. Tai silleen tosi paljon niinku nostalgisoinut kaikkea. Ja en mä tiedä, se jotenkin silleen on niinku tapahtunut, tai on ollut niin tavallaan semmosia niinku kivoja vaiheita elämässä. Vähän silleen erilaisia vaiheita, mutta on ollut niinku silleen niin paljon, että niinku mä muistelen tosi lämmöllä. Tosi niinku paljon eri ajanjaksoja silleen niinku ja kaipaan niitä ja silleen. Mut se on ehkä sitten aina vähän härnännyt mua silleen sen suhteen, että mä en ehkä ihan silleen niin läsnä kuitenkaan. Kato, tukko nää fiittaa. Chatti, sanoo jotain. Oppan Gangnam Style. Just näin. Että ehkä ihan niin silleen läsnä oo ollut niinku. Tai hoksa, että aina jos vaikka koulu on loppunut, ja sitten niinku sillä sekunnilla tajun, että ei vittu, että tuo oli nyt, tai aina jos on niinku lukuvuosi loppunut, että tuo oli nyt semmoista aikaa, että mitä mä sitten niinku seuraavaksi haikailen. Ja se unohtaa aina siinä
tilanteessa, kun on kiire haikailla sitä edellisen niin kuin ajanjakson perään, niin en mä tiedä. Se on varmaan tosi normaali, niin kaikilla se on, mutta ehkä jotenkin olisi hyvä niin kuin oppia silleen, ole hetkessä, nauttii hetkestä ja silleen jotenkin niin kuin ole ylpeä hetkessä ja silleen chilla. Mä kyllä myönnän, että mun mikä niin kuin viime vuosien semmonen niin kuin erikoisosaaminen ei ole ollut silleen niin kuin rauhoittuminen ja silleen se, että ei tee mitään. Se on mun opettelulistalla, koska se, niin, en mä tiedä. Musta tuntuu, että mä oon silleen niinku muutaman vuoden jo kohta mennyt silleen niinku aika silleen putkessa, että on ollut silleen koko ajan aika kiire, kun mä oon vaan tykkään niin paljon tehdä kaikkea, että se jotenkin, semmoista se varmaan tulee silleen niinku pitkälti aina olemaan, mutta silleen, että eikä tarvitsisi aina olla niin väsynyt, ehkä voisi jotenkin olla joskus vähän enemmän läsnä ja silleen näin. Niin, en mä tiedä. Se on kiva. Se voi olla semmonen nostalgisointi ja semmonen kaipailu, niin se on niinku tavallaan maailman parasta. Niinku se äsken, kun mulla oli tossa mun Memory Lane niin vanhojen videoita ja vanhojen tiedostoja äärellä, jotenkin vanhoja biisejä löysin, mitä on tehnyt joskus lukiossa, niin ne oli vaan semmosen, ne oli niinku siis, oli niinku tosi kivaa. Ja sit mä huomaan, että mä silleen hirveästi haikailin sitä, mutta toisaalta tällä hetkellä me ollaan niinku saavutettu varmaan isoin unelma, mitä mulla on ikinä ollut. 10 000 tilaajaa ja se, että meillä olisi oma toimisto, studio. Että silleen, niin, en mä tiedä. Kyllä varmaan pitäisi niinku jotenkin muistaa olla niinku tästäkin ylpeä silleen. Ja niin mä oonkin. Mutta silleen, että jotenkin. Kun mä tiedän, että vaikka sitten kun me joskus jotenkin vuosien päästä vaikka vaihdetaan toimistoa, niin mä tiedän, että sillä hetkellä kun me lähdetään täältä pois, niin mulla alkaa semmonen hirveä, tai niinku tästä tulee yhtäkkiä mulle rakkaampi kuin se oli koskaan silloin kun me täällä oltiin, tai silleen, että varmaan saatte kiinni, että se on jännä. Mutta se on varmaan tosi normaalia myös. Tiedä, on niin hassaa. Pitää jotenkin alkaa silleen niinku muistuttamaan itseä siitä, että mietipä nyt, että mitä sun elämässä tapahtuu. Mietipä, että mitä, niin, chatti. Ja vaikka sille on ollutkin niinku tosi hankalaa sille muutaman kuukauden, niin silti mitä kaikkea on niinku tapahtunut. Niin pitäisi osata sitä jotenkin silleen tietoisesti niinku muistaa jotenkin nauttia ja niinku hokata se, että tää on taas semmonen ajanjakso. Tää on taas semmonen hetki. Nää illat, mitä me ollaan täällä Ateen kanssa pelataan tai värkätään tai tehdään näitä, niin nää on niinku ihan semmosia korea memorioita, että nää niinku jää. Ja nääkin hoksaa niinku mieleen silleen. Ikuisesti nääkin silleen hoksaa jotenkin vasta sen jälkeen. Mikä on niin hölmöä. Mut semmoista se on. Semmoista se on varmaan kaikille. Niin. Mä muistan ensimmäisen Kimelvoksin ikinä. Se nimi on joku aloittamisen vaikeus. Mulla oli kamera semmosen niinku, se oli semmonen yhdistetty TV-taso kirjahylly. Se oli semmonen tosi korkea semmonen, että kun seisoi, niin se tuli tuohon niinku leuan kohdalle. Mulla oli sen päällä kamera. Muistan, että mulla oli teekuppi. Vittu, mä oon ikinä juonut mitään teetä. Sitten onko se kuvattu niinku keväällä vai syksyllä silleen, että aurinko niinku laskee silleen oikeesti. Niin mä muistan, että se video kesti ehkä 10 minuuttia. Se videon deski on joku, että 10 minuutissa voi tapahtua ihmeitä luonnonvalolla kuvaatessa tai joku tämmönen. Ja siinä siis käy silleen, että kun se alkaa no silleen ihan jees valossa, kun se loppuu ihan silleen niinku, no ei nyt pimeetä, mutta silleen melkein. Niin no tää nyt oli tommoista jäpäättelyä, mutta siis se ite video
jotenkin pitäis melkein kattoo se. Koska kun mä muistan, kun mä tekkiin sen, se on varmasti tosi jäykkä. Tosi semmonen ei-luonnollinen. Ja se on varmaan semmoista niinku... Ei hitto. No joo. Semmonen, teettekö ensimmäinen vlogi, mitä on tehty joskus 2021 mun mielestä. Tai se on jopa 20 tyyli, että siitä on niinku 5 vuotta aikaa. Niin mulla oli silloinkin jo varmasti sille YouTube-himo, tai mulla on ollut sille niinku YouTube-haaveita ihan jostakin ala-asteellasta asti. Mutta siis, ei jumaa. Nyt mä niinku tässä hetkessä tiedostan sen, että miten vaikka helppoa nyt näiden tekeminen on. Tai miten helppoa vaikka nyt jäpäyttää tähän. Että tavallaan mitä on tapahtunut 5 vuodessa silleen. Että miten paljon luonnollisempaa se on. Ja silleen. Nyt tää on ainut asia, milloin mä tiedän, että nykyhetki on parempi kuin menneisyys silleen, että mä en haikaile vuoden 2020 vlogaamisen perään, vaan mieluummin tätä näin. Se on varmaan ihan hyvä semmonen niinku loppusilaustelle. Pitäis melkein katsoa se video. Koska mulla on semmonen olo, että 5 vuosia on tultu silleen pitkälle, mutta kertokaapa, että millä nimellä mikä tämän vlogisarjan nimeksi tulee. Jos mä keksin jonkun, niin mä laitan sen, mutta mulla ei oo semmonen fiilis, että mä keksisin nyt mitään. Mutta kanavan nimi varmaan vaihtuu Emeli Vaaraksi. No teillähän se on niinku vaihtunut jo, jos se on vaihtumassa. Eikä lyötän kassaa ja pitäisikö mun ehkä ajasta tää aamulle? Ehkä joo. En mä tiedä. Voissakin vaan saa nukkua. Musta tuntuu. No, en tiedä, onko tää fiilis vielä huomenna, mutta oletan, mutta niinku, musta tuntuu, että nyt alkaa tykitysera. Tai silleen, että nyt varmaan tulee näitä vlogeja, tulee varmaan kaikkea muutakin vaan niin hemona. Ja niinhän se pitääkin, kun mä oon nyt täyspäiväinen kodsatykki, että vaikka näistä nyt tämän kanavan videoista ei niinku oo silleen yritystoiminnalle minkäänlaista taloudellista hyötyä, niin se on niinku, musta tuntuu, että se on ihan ykkösasia. Sitä kaikki isotkin puhuu. Mut semmonen fiilis mulla on niinku jo nyt tavallaan niinku tän matkan niinku näin alkuvaiheessakin, että saakeli kaikki semmoset asiat, mihin on silleen paloa, mitä oikeasti aidosti haluaa tehdä niinku tän ympärillä, ne kannattaa tehdä, niin se pitää sen niinku semmosen liekin yllä. Niinku riippumatta siitä, että onko ne jotenkin silleen niinku, tai että ehkä et voinut olla taloudellisesti enemmän hyötyä, että mä en olisi käyttänyt tuntia tähän, vaan mä olisin editoinut jotakin yritys-TikTokia tai jotakin tämmöstä, mutta niinku, että ehkä se on niinku sille firmallekin parempi, että pysyy eli virkeänä ja ukot innossaan ja näin. Eikä virkeä olona. Mä oon nukkunut viimeistä 8,5 viikkoa ihan liian vähän. Pitäis login. Mikä on vielä niin kierroksella, että jotenkin. Semmoista säännöllisyyttä ei niinku oo vielä tuossa nukkumisasiassa. Mutta mä lähden harjoittelemaan nukkumista. Mä harjoittelen hetkessä elämistä ja mä sanon, että hyvää yötä tai iltaa tai aamua tai päivää. Ei pitää alkaa väsyä paljon. Herranjestas. En mä tiedä kauan mä puhuin, mutta chatti, kiitos kun katsotte uuden vlogin. Eiköhän näitä tule lisää. Ei muuta kuin adieu.